No niin, hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan Forum Humanumin luentosarjaa, joka on toiminut nyt jo 30 vuotta, niin se aika menee. Ja ennen kuin mennään tämän illan teemaan, niin mainittakoon, että meillä on viikon kuluttua sitten täällä piispa Kari Kuula puhumassa eläinten asemasta ja arvosta luomakunnassa. Mutta tänään meillä on ilo saada tänne Johanna Blomqvist luennoimaan veden mysteeristä. Hän on väitellyt aikanaan tohtoriksi kvanttifysiikan alueelta ja nyt sitten kirjoittanut jo 3 mielenkiintoista kirjaa, muun muassa ensimmäinen oli kvanttifysiikasta energiahoitoihin ja sitten tuli hypertodellisuus ja nyt sitten uutena tämä veden mysteeri, josta sitten kuulemme kohta. Tervetuloa, Johanna. Kiitos. Kuuluuko? Kiitoksia. Joo, kiitos paljon esittelystä, Taavi. Ja tosiaan tämä on 3. kerta, kun olen itse täällä Forum Humanumissa puhumassa ja todella kiva olla taas täällä näin kertomassa vähän uudesta aiheesta taas kuin viime ja sitä edellisellä kerralla. Ja tosiaan Taavi jo kertokin näistä mun aiemmista kirjoista jotakin, eli ensimmäisen tämä kvanttifysiikasta energiahoitoihin. No, aika erityyppisiä nämä kirjat on ollut. Että tosiaan siinä kerroin siitä, että minkä takia kiinnostuin energiahoidoista ja minkä takia lähdin tutustumaan niihin ja miten fysiikan kautta mä voisin ajatella selittää niitä. No siitä taas oikeastaan päädyin siihen todellisuuskäsitykseen ja miten meidän ehkä pitäisi muuttaa välillä sitä meidän tapaa nähdä tämä meidän todellisuus ja ehkä sitä maailmankuvaakin. Ja siitä tuli sitten tämä hypertodellisuus. Ja nyt oikeastaan, mä ajattelen, että mä oon oikeastaan niin kuin ollut koko ajan semmoisella tutkimusmatkalla ja nyt se tutkimusmatka on sitten johtanut tämän veden pariin ja siitä mä oikeastaan tänään sitten haluan kertoa teille, että mitä kaikkea mä oon löytänyt tällä tutkimusmatkalla ja minkälaisia asioita tästä voisi oppia ja koska sitähän me oikeasti niin kuin, mä ajattelen, että me ollaan täällä sen takia, että me halutaan oppia asioita ja me ollaan niin kuin, löytämässä sitä elämän tarkoitusta, mutta myös sitä omaa paikkaa tässä meidän todellisuudessa. Ja tosiaan veden mysteeri, sukellus syvimpään olemukseen, me ilmestyi tuossa elokuussa. Ja mun aiemmassa kirjassa tässä hypertodellisuudessa, siinä mä päädyin oikeastaan semmoiseen ajatukseen, että se oleva, jonka ymmärrystä haen, niin olenkin minä itse. Et vaikka me haluttaisiin ymmärtää tätä meidän todellisuutta ja mitä tämä kaikki oikeastaan on, niin lopulta kaikki oikeastaan päätyykin siihen, että me päädytäänkin siihen, että kuka tätä kaikkea oikeastaan havainnoi ja hakee niitä vastauksia tähän todellisuuteen. Ja meidän pitäisikin kääntyä sitten kuuntelemaan sitä, että ketä me oikeastaan ollaan ja mikä se meidän niin kuin lähestyminen tähän todellisuuteen on. Ja se oli ehkä ensimmäinen tavallaan semmoinen viite siihen, että mä en oikeastaan tuon hypertodellisuuden kirjoittamisen aikaan niin ei ollut ajatustakaan siitä, että vedestä voisin kirjoittaa seuraavana. Mutta sen jälkeen niin alkoi tulla yhä enemmän semmoisia tavallaan veteen liittyviä omia kokemuksia tai mielikuvia, muistoja lapsuudesta. Mä muistin esimerkiksi sen, että miten mä olin 4-vuotiaana uimahallissa, uimakoulussa ja pelkäsin sitä veteen menemistä ja sukeltamista. Ja tavallaan tuli yhä enemmän semmoisia niin kuin veteen liittyviä tapahtumia mieleen. Ja sitten oikeastaan tuossa veden mysteerissä siinä alussa sitten kerronkin semmoista tapahtumasta, joka sitten sai mut yhä enemmän niin kuin tavallaan ymmärtämään, että se vesi on oikeastaan, sen voisi nähdä tavallaan vähän niin kuin semmoisena henkisenä opettajana, joka johdattaa mua eteenpäin. Tai mulle se näyttäytyi tavallaan siinä tapahtumassa semmoisena henkisenä opettajana, ja mun pitäisikin lähteä seuraamaan, että minne se vesi mua johdattaa. Ja mä en kerro ihan kokonaan siitä tapahtumasta, että siitä voisit lukea tuolta kirjasta, että mikä se sitten oli. Mutta tavallaan kaikki nämä tapahtumat jotenkin alkoi johdattaa semmoiseen ajatukseen, ja niin kuin oivallukseenkin, no ehkä tämä on aika ilmeinenkin asia, kun me monesti kuullaan, että meistä se noin 70% on vettä.
Mutta sitten mitä enemmän siihen veteen alkaa tutustua, niin yhä enemmän alkaa löytyä sellaisia asioita, joita huomaa, että on paljon semmoista, mitä me ei tiedetä siitä vedestä, tai että on paljon, mitä me ei ymmärretä. Et me tiedetään tosiaan se 70% ja jopa se, että näistä tai meidän kehon molekyyleistä jopa 99% on vesimolekyylejä, koska vesimolekyylit on niin pieniä ja ne menee aika tiiviiseen kasaan, niin iso osa on meistä kuitenkin sitä vettä. Ja sitten tiedetään myös, että vesi on täysin poikkeava kaikista muista yhdisteistä, kaikista nesteistä ja muista tavallaan vastaavista yhdisteistä. Ja mitä enemmän sitä tutkitaan, niin yhä enemmän on löydetty semmoisia erilaisia poikkeavia ominaisuuksia, anomalioita, että mitkä on täysin erilaisia. Ja ne on jopa niin perustavia, että jos vesi käyttäytyisi eri tavalla, niin meitä ei olisi täällä. Et esimerkiksi se, että vesi on tässä huoneen lämpötilassa neste, kun kaikki oikeastaan lähes muut tällaiset vastaavat veden kaltaiset dihydriidimolekyylit, niin ne on kaasuja. Et jos vesikin olisi samalla tavalla käyttäytyisi, niin että olisi kaasua, niin ei me olisi täällä. Mutta minkä takia se vesi sitten käyttäytyy niin toisin kuin kaikki muut nesteet? Miksi on näin? Ja tämä on oikeastaan semmoinen kysymys, mitä tieteessäkään ei ole oikeastaan, niin kuin, että on monia semmoisia selityksiä eri näille ominaisuuksille, että miksi nämä ominaisuudet on tällaisia, mutta se, että niin kuin, minua kiinnosti niin kuin lähteä punomaan yhteen tavallaan semmoista lankaa siitä, että mitä kaikkea me tiedetään siitä vedestä, ja se ei käsitä, tai oikeastaan pitää vielä laajentaa sitä tieteen näkökulmasta, koska se meidän tiede on vaan sen, parisataa vuotta vähän yli vanha, niin pitää ehkä, että on paljon semmoista tietoa, mitä tiedetään vedestä niin kuin jo kauan ennen tieteen alkua, tai miksi nyt voi ajatellakaan sitä tieteen alkua, mutta on paljon semmoista tietoa, mitä me tiedetään, ja pitää ehkä mennä erilaisiin sen kokemukseenkin ja hakea sen kokemuksenkin kautta vastauksia, ja ehkä metafysiikkaankin, ja eri kautta hakea sitä ymmärrystä siitä vedestä. Mutta tavallaan yhä enemmän alkoi niin kuin, tavallaan kirkastua se ajatus, että se veden mysteerin ratkaiseminen voisi ollakin jotakin semmoista, joka auttaisi meitä ymmärtämään niin kuin meitä itseämme myös yhä paremmin. Ja kun lähtee sitten tutustumaan siihen veden historiaan ja kaikkea sitä, mitä vedestä tiedetään, niin esimerkiksi jo antiikin aikoina filosofi Thales Miletuslainen sanoi näin, että kaikki on tosiaan syntyisin vedestä ja kaikki liukenee tai ratkeaa, miten tuon käännöksen nyt kääntääkään niin kuin suomeksi, niin se ratkeaa veteen. Eli vedestä voisi ajatellakin, että löytyisi vastauksia. Että meidän pitäisikin niin kuin lähestyä sitä, mikä on niin erilainen ja poikkeava, ja sen kautta niin kuin lähteä hakemaan niitä vastauksia. Ja tämä oikeastaan minua kiinnosti senkin takia, että kun ajatellaan, että niin kuin tieteessähän on ajatus se, että me lähestytään niin kuin objektiivisesti tarkastelemalla asioita ja haetaan niin kuin vastauksia, jotka on meille kaikille yhteisiä, mutta yhä enemmän alkoi näyttäytyä siltä, että me ollaan myös osa sitä ja vaikutetaan myös siihen veteen. No, historiasta on paljon niitä maailmansyntymyyttejä ja kataklysmitarinoita, joissa voi niin kuin nähdä sen, että vesi on oikeastaan se alku ja se on myös loppu. Ja sen kautta voisi löytää tosiaan niitä vastauksia. Ja itse asiassa, kun tein tätä esitystä, niin löysin, tai tämmöinen kuva tuli eteen. Tämä oli itse asiassa justiinsa NASAn julkaisemia kuvia, jossa kuvataan tämmöisen pienen tai valkoisen kääpiön, siis tähti, joka on kutistunut, että on valkoinen kääpiö ja tavallaan viimeiset hetket tällä tähdellä olemassa, niin silloin tämä tavallaan syntyy semmoinen pilvi, ja tässä pilvessä niin kuin tämän tähden kuolemaprosessissa niin syntyy tämmöisiä kaasuja, vetyä ja happea, jotka yhdistyy, ja siellä syntyykin vettä. Että tavallaan ihan viimeiset hetket sen tähden kuolemassa, niin se onkin vettä, mitä sieltä syntyy. Ja sitten kun taas ajatellaan, että miten me tiedetään, että niin kuin vettä tarvitaan elämän syntyyn, niin sen alku ja loppukin on ihan tieteessäkin niin kuin näyttäytyy niin kuin vetenä. Että vesi on se, mitä sieltä näkyy. Ja kiinnostavasti tämä oli vielä vesimien tähdistöstä, että niin kuin vesi tuli monella tapaa tähän esiin.
No sitten mä ajattelin tavallaan sitä, mä oon yleensä aina, niin kun mä oon lähestynyt jotain aihetta, että kirjoittanut tieteellisiä julkaisuja, niin aika selkeä niin se rakenne, miten tehdään asioita. Mutta nyt musta tuntuu, niin kuin, että veden kohdalla pitääkin lähestyä tavallaan ihan eri tavalla niin kuin asioita ja pitääkin enemmän heittäytyä ja mennä semmoisessa virtauksessa ja kuunnella, että minkälaisia asioita tulee vastaan. Ja jos olette esimerkiksi Jungin synkroniteeteistä kuullut, niin tämä on oikeastaan musta sitä, mitä tuntuu, että yhä enemmän alkaa niin kuin vastaan tulla semmoisia asioita, joita tuntuu, että niin kuin tätä mun pitää lähestyä. Ja tämä medusa-asia, medusat oli yksi semmoinen, mikä tuli sitten, kun aloitin tuon kirjan kirjoittamisen, niin semmoinen, no ensin lehtijuttu, jossa puhuttiin medusoista, ja mitä enemmän sitten aloin tutustua niihin medusoihin, niin niissäkin oli todella kiinnostavia piirteitä. Eli esimerkiksi se, että niin kuin medusoilla ei ole aivoja, eikä niillä ole sydäntäkään, mutta kuitenkin ne niin kuin ainakin jollakin tapaa, tai joillakin niistä tiedetään, että on olemassa tämmöistä lyhytkestoista muistia ja jopa kyky oppia. Että ne esimerkiksi pystyy oppimaan niiden asuinpaikan sijainnin, ja jos tapahtuu jotakin muutoksia siellä, niin ne pystyy sitten sen mukaan sopeutumaan. Ja, että on paljon semmoista, minkälaisia asioita ne pystyy niin kuin tavallaan muistamaan jollakin tapaa lyhytkestoisesti ainakin. Tietenkin niitä on aika haastava tutkiakin tällaisia olioita, ja että miten se kaikki tieto kulkee siellä. Ja yleensä meduusassa sitä tiedon kulkua, miten nämä medusat kykenee tekemään tätä, että koska niillä ei tosiaan ole niitä aivoja ja sydäntä, niin selitetään, että niillä on hermoverkko, semmoinen neuronien verkko, joka on niiden tuossa tuon kuvun, tämä kehokupu ympärillä. Ja se välittää tietoa, nämä hermosolut välittää toisillensa tietoa. Mutta siinä on kuitenkin semmoisia puutteita, joita ei osata selittää, että miten se syntyy se tieto tai mistä se löytyy. Että ei esimerkiksi pystytä selittämään sitä, että miten se tieto välittyy just niistä hermosoluista, neuroneista muualle, esimerkiksi sen kehoon tai justiinsa sen eri elimistä toisaalle, eli eri elimeiden kautta niin kuin muualle. Ja sitten kun tätä miettii, että jos niistä tosiaan se 98% on vettä, niin voisiko sillä vedellä olla jotakin niin kuin oleellista tekemistä, vaikka sen tiedon välityksen kautta? Et meille oikeastaan niin kuin meidän tieteelliseen maailmaan kuuluu sen niin kuin ajatus siitä, että me selitetään sitä niiden hermoverkkojen kautta, mutta voisiko se niin kuin ollakin jotakin ihan erilaista se selitysmalli, että esimerkiksi että se vesi liittyisi jotenkin oleellisesti tähän kaikkeen, miten se tieto kulkee siellä. Ja tämä tuntuu musta, niin kuin, että jos sitä miettii, niin se oikeastaan tuntuu aika loogiseltakin, mutta se ei ole semmoinen, mikä olisi ehkä niin kuin luonnostaan niin kuin tulisi mieleen. No tästä ehkä tämmöisenä sivupolkuna, mikä mun piti tänne erityisesti ottaa, kun tänä syksynä on tosiaan se valo ihmisessä -teema. Ja tuli tämmöinen kanssa mieleen näistä medusoista, että medusoilla on tosi kiinnostavia ominaisuuksia muutenkin olemassa, että niistä kannattaa, että jos kiinnostaa yhtään tutustua enemmän, niin lukea enemmän. Ja esimerkiksi tuolla kirjassa niin on yksi sellainen medusakirja, joka on ihan tänä syksynä ilmestynyt. Ja siitä kannattaa tai hakea vaikka se linkki tuolta, että mikä se on. Mutta niillä on esimerkiksi tämmöinen kyky, että ne pystyy niin kuin valaisemaan itse itsensä, tai joillakin ainakin näistä medusoista. Ja tämmöisiä ominaisuuksia on esimerkiksi monissa niin kuin syvämeren eliöissä, eli vaikka ne elää siellä syvällä merenpohjissa, niin ne kuitenkin pystyy niin kuin luomaan itselleen sitä valoa ja käyttää sitä hyväkseen, että toisaalta niin kuin, että erilaisissa niin kuin tilanteissa, mitkä vaaratilanteissa, että miten ne pystyy vaikka suojautumaan muilta vihollisilta ja muilta. Mutta tällaisia samanlaista ominaisuutta on esimerkiksi kiiltomadoissa ja sienissä. Ja tästä on itse asiassa saatu medusojen tutkimuksesta ja tästä, että on etsitty mikä on se proteiini, joka luo tätä valoa. Se on tämmöinen markkeriproteiini, joka nimi suomeksi on tämmöinen vihreä fluoresoiva proteiini, niin kuin, tavallaan aika osuvasti. Eli se on tosiaan tuommoisesta vihreästä. Tässä alhaalla on itse asiassa se medusa, tuollainen Aequorea victoria-niminen medusa, josta nämä 3 tutkijaa, Shimomura ja Salfie ja Chien vuonna 2008 sai sitten Nobelin palkinnonkin sen tutkimuksesta. Ja tätä voidaan käyttää niin kuin esimerkiksi ihmisessä siinä, että seurataan vaikka miten joku merkkiaine kehossa liikkuu, että tutkitaan vaikka insuliinitoimintaa tai muuta
muita tapahtumia kehossa. Mutta kaikkea tämmöisiä mielenkiintoisia löytyy sitten, kun pelkästään tutkii sitä, mitä meidän maapallolla, minkälaisia eliöitä on. Ja vaikka kun se tiedetään, tai ei oikeastaan tiedetä, mitä kaikkea sieltä merien pohjista löytyy, että se on oikeastaan semmoinen tutkimusmaailma, josta voisi löytyä ihan valtavasti kiinnostavia asioita. Ja vesikin on tosiaan, mä sanoinkin, että sillä on yli 70 tämmöistä poikkeavaa ominaisuutta, ja oikeastaan kaikki ominaisuudet, mitä kun lähdetään sitä tutustumaan, niin ne on jollakin tapaa poikkeavia. Et sen olomuodot, se, että on se kiinteä nestemäinen kaasu, niin samalla tavalla ei muilla, no et ihan samalla tavalla ei sitä osata selittää niin kuin muilta. Tiheys, materiaali, nyt tapahtui jotakin täällä. Ja materiaali sekä niin kuin termodynaamiset ja erilaiset fysikaaliset ominaisuudet, ne on kaikki niin kuin poikkeavia. Ja just jos ajatellaan vaikka niin kuin jäätä, se, että niin kuin jää kelluu veden pinnalla, niin sekin on oikeastaan poikkeava muille. Et muilla yhdisteillä niin se kiinteä olomuoto on painavampaa ja se painuu niin kuin tavallaan veden tapauksessa, se tarkoittaa sitä, että se painuukin sinne veden pohjaan. Ja jos ajatellaan, että täällä meidän niin kuin leveysasteilla, että jos se kiinteä jää olisi sielläkin pohjassa, niin eihän vesissä olisi silloin elämääkään, että täällä ei oikeastaan meidän leveysasteilla olisi elämää ollenkaan. Et sekin on tavallaan semmoinen, mikä on niin oleellinen meille, että me tarvitaan sitä, että se kiinteä jää on siinä veden pinnalla. Mutta tässä on muutamia muita tavallisia näitä ominaisuuksia, joista mä vielä tänään puhun. Ja toi esimerkiksi on tosi kiinnostava toi lisko, joka juoksee tuossa veden pinnalla. Eli se on esimerkiksi semmoinen Etelä-Amerikasta löytyvä, sen nimi on niin kuin Jeesus Kristus lisko, koska se niin kuin juoksee siinä veden pinnalla ja se pystyy niin kuin joitakin metrejä niin kuin juoksemaan. Esimerkiksi jos se on jahdattuna, niin se pystyy juoksemaan siinä veden pinnalla. Harmi, mä en tähän nyt noita videoita saanut mukaan, mutta se on aika hauskan näköinen, kun se juoksee. Että kattokaa ihmeessä sieltä jostakin YouTubesta, löytyy semmoisia videoita. Joo, mutta ihan kiinnostavia ominaisuuksia. Mutta se, mitä enemmän sit oikeastaan tuohon veteen alkaa tutustua, niin ehkä rupeaa niin kuin mietityttää se, että minkä takia se oikeasti on mysteeri, että miksi me ei tiedetä ja miksi sitä ei ole tutkittu, että oikeastaan monet näistä ominaisuuksista, mitä vedestä on löydetty, niin ne on vasta ihan viimeisen 20 vuoden aikana niin on löydetty niitä ominaisuuksia, että tavallaan on paljon semmoista, mitä on vielä kesken siinä tutkimuksessa. Ja tämä mua kiinnosti kanssa, koska mä oon itsekin niin tuossa 20 vuotta sitten, kun väittelin fysiikasta, niin silloin siinä meidän ryhmässä tehtiin veteen liittyvää tutkimusta, mallinnettiin vesimolekyylejä erilaisissa vuorovaikutuksissa. Ja silloin se oli niin kuin tavallaan, että monesti kun sitä tehdään tiedettä, niin keskitytään siihen omaan pieneen, ehkä siihen omaan alueeseen, mistä tiedetään paljon, mutta tavallaan ei ehkä osaa nähdä niitä yhteyksiä sit muualle. Ja se on ehkä niin kuin semmoinen, mikä nykytieteessä on semmoinen vähän niin kuin haastekin, että se, että pystyisi yhdistämään näitä asioita että tuomaan yhteen sitä, että mitä tämä kaikki voisi tarkoittaa. Ja just tämä ehkä ajatus se, että eikö vesi yleensä niin kuin yleisenä yhdisteenä ole niin hyvin tunnettu jo, että sitä oikeastaan tarvitsisi niin kuin tutkia, niin se oli semmoinen näkökulma, mihin usein tuntuu, että törmää jopa siellä tieteen maailmassa, että eikö me jo kaikki tiedetä siitä vedestä, että eihän meidän tarvitse sitä enää tutustua, että mitä se on. Ja sitten toinen seikka, mitä just ehkä voisi ajatella, että viimeiset 100 vuotta ylikin, että ne asiat, mitä on tapahtunut tieteessä, että on yhä enemmän menty pienempään mittakaavaan ja ajatellaan, että niitä vastauksia löytyy, kun me haetaan vastauksia sieltä pienemmästä mittakaavasta, sieltä molekyyleistä ja atomeista ja hiukkasista. Mutta vesi onkin poikkeava oikeastaan tässä, ja tämä oikeastaan jo silloin 1920-luvulla, kun kvanttifysiikka oli justiinsa tullut ja suhteellisuusteoria, ja monet tutkijat, jotka tutkivat vettä, niin ymmärsivät jo silloin sen, että vettä ei ehkä voikaan niin kuin tutkia samalla tavalla. Mutta tavallaan heidän niin kuin ajatuksensa jäi jotenkin vähän niin kuin jalkoihin kaiken sen muun kehityksen mukana, ja vesi jotenkin jäi ehkä vähän niin kuin ehkä odottamaan sitä hetkeä, että milloin taas tavallaan niin kuin lähestytään sitä uudella tavalla. Mutta veden kohdalla niin kuin ymmärrettiin kuitenkin se, että niin kuin on paljon semmoista, mikä voi ollakin, että me tarvitsee tarkastella sitä kokonaisuutena, ja ehkä se pienemmät, se
vesimolekyylin tutkimus ei välttämättä johdakaan niihin vastauksiin, mitä meidän pitäisi ymmärtää, että pitäisikin ymmärtää sitä kokonaisuutta. Ja että me ei välttämättä löydetäkään niistä osista sitä. Ja tämä oikeastaan, niin kuin, kun me tehtiin siinä meidän ryhmässä tutkimusta näihin vesimolekyyleihin liittyen, niin huomattiin yhä enemmän, että vedessä pitää niin jotenkin ottaa huomioon semmoisia vuorovaikutuksia, yhteyksiä tavallaan kaukanakin olevien vesimolekyylien kanssa. Että ei riitä, että tarkastellaan vaan niitä lähimpiä ja että mitä siinä tapahtuu, vaan pitää oikeasti tarkastella jopa satojen tai tuhansienkin molekyylien päähän olevia yhteyksiä. Ja se oli oikeastaan niin kuin haaste sille vesien tutkimukselle, että miten löytää niin kuin vastauksia, jos meidän pitää tarkastella niin tavallaan laajalta alueelta. Että se on esimerkiksi mallintamiseen, kun tietokoneella voidaan mallintaa aika monenlaisia asioita, niin se on aika monen haaste. Se vie paljon niin kuin laskentatehoja ja on vaikea niin kuin tavallaan rakentaa sellaista mallia, joka kuvaisi oikein sitä kokonaisuutta. Et vesi oikeastaan, meidän pitääkin lähestyä sitä ehkä eri tavalla, että kaikki ei olekaan sitä, mitä ensinnäkemältä näyttää. Et esimerkiksi nämä kaksi kuvaa tässä, niin nehän niin kuin ensinnäkemältä näyttää ehkä, no toinen on ehkä aika ilmeinenkin, että se ei ole ihan sitä, niin kuin mitä siinä näkyy, mutta tuo vasemmanpuoleinenkin, se on tuommoinen vesiputous, mutta kun sitä katsoo tarkemmin, niin huomaakin, että se ei ole ehkä ihan toimikaan ihan oikein, että siinä on jotakin, mikä on pielessä. Mutta vedessä tosiaan oli muutamia semmoisia tapahtumia, jotka sitten alkoi niinku, tavallaan vei sitä vesitutkimusta, ehkä nosti tavallaan sen ihan väärää tavalla esiin ja tavallaan loi sille semmoisen mielikuvan, että siinä tehdään jotakin, mikä on jollakin tapaa, niinku, että tavallaan ne vesitutkijat oikeastaan leimattiin ehkä sen kautta, että minkälaisia asioita he esitti, koska se ei ollut samanlaista kuin muussa tieteessä ja muiden yhdisteiden kohdalla. Ja oli esimerkiksi tämmöinen polyveden tapaus, jossa venäläiset tutkijat, he tutkivat, niin kuin, miten vesi käyttäytyy semmoisissa tosi ohuissa putkissa, kapillaariputkissa. Ja sillä näytti olevan niin kuin, tavallaan ihan samanlaisia ominaisuuksia kuin polymeereillä. Et esimerkiksi semmoisilla, no vaikka muovi on polymeeri, että tavallaan se oli semmoista keelimäistä ja sen rakenne niin kuin näyttää, että se oli tavallaan järjestäytyneempää ja ihan erilaista kuin vesi muuten. Mutta tätä ei osattu tavallaan selittää sitä, että minkä takia se käyttäytyi näin ja puhuttiin tavallaan semmoista polyvedestä ja jopa siitä, että vedellä olisi jo silloin niin kuin ihan uusi olomuoto, joka käyttäytyy näin. Mutta sitten oikeastaan paljastui, että nämä tutkijat, he olivat tehneet siinä omassa tutkimuksessaan virheen ja heillä löytyi tavallaan, että siellä oli paljon semmoisia epäpuhtauksia, jotka oli syynä siihen, että tämä niin voimakkaasti niin kuin tavallaan näkyi näissä heidän tutkimuksissaan tämä ilmiö. Ja sitten koska he tavallaan osoitti sen tai näytettiin, että se oli tavallaan virhe, niin sitten ehkä seurasi semmoinen leimaaminen ja niin kuin, että vaikka se ilmiö oli todellinen, että vesi tosiaan käyttäytyi näin niissä putkissa, mutta se, että niin kuin miten voi sitä selittää ja mitä se tarkoitti, niin sitä ei oikeastaan enää sit haluttu lähteäkään niin kuin tutkimaan, vaan ajateltiin, että veteen liittyy semmoisia asioita, mitkä on niin mystisiä ja outoja ehkä, että niiden tutkimuskin voi johtaa semmoiseen vähän tutkijoille niin kuin tavallaan haasteelliseen tilanteeseen, että he ei niin kuin ehkä osaa sitä selittää ja löytää itsensä jostakin ihan erilaisesta tilanteesta kuin on ajatellut. Ja sitten yksi tämmöinen tapahtuma, tämä Penveniste ja veden muisti oli semmoinen, mikä moneksi vuosikymmeneksi oikeastaan vei sitä vesitutkimusta niin kuin vähän väärään ehkä suuntaan. Ja Penveniste oli yksi näitä tutkijoita, joka myös leimattiin sen oman tutkimuksensa kautta. Tosiaan tämä Jacques Penveniste, hän oli ranskalainen immunologi, joka tutki ryhmänsä kanssa erilaisia semmoisia biologisesti aktiivisia niin kuin aineiden liuoksia, ja he teki muun muassa semmoista, että he laimensi näitä biologisesti aktiivisia liuoksia ja niin kuin tutki sitä, että miten ne käyttäytyy ne laimennokset. Ja yksi esimerkiksi, mitä he tutki, oli tässä kuvassa, mä en kerro mitä siinä näkyy, näyttää omituiselta, mutta se tosiaan, siinä on tuommoinen allergeeni, eli tuossa vasemmalla, tai siinä on tuommoinen valkosolu on mikä muoto tuossa nyt onkaan, ja siihen kiinnittyy tuommoinen allergeeni, ja se allergeeni kiinnittyy siihen valkosoluun, jolloin syntyy semmoinen niin kuin allerginen reaktio, eli tiedetään, että niin kuin tapahtuu näin meidän kehossa, että kun tulee joku
että jos on altistunut jollekin, jolle tietää, että on allerginen, niin tapahtuu sellainen reaktio, että vapautuu histamiini ja sitten tämän allergeenin kiinnittymisen seurauksena. Ja he sitten teki sellaisia kokeita, jossa he niin kuin tavallaan tiedettiin, että on joku lääke, joka toimii tähän allergiaan, ja sitten tosiaan tämmöinen anti-IgE-vasta-aine, joka estää tavallaan sitä prosessia. Ja he kokeili tehdä niin, että he sitä vasta-ainetta niin kuin laimensi mahdollisimman paljon, eli sitä sekoitettiin veteen ja niin kuin laimennettiin. Ja he totesivat, että täsmälleen sama vaikutus oli, käyttivätpä he sitten sitä alkuperäistä lääkettä tai sitten sitä äärimmilleen laimennettua liuosta, missä ei oikeastaan ollut enää jälkeäkään siitä alkuperäisestä lääkeaineesta. Sama vaikutus. Ja tämähän on tietenkin ihan vastoin kaikkea, mitä me voitaisiin ajatella. Ja he tosiaan teki näitä tutkimuksia, toisti tämän saman tutkimuksen useampaan kertaan. Ja se sama tutkimus tehtiin vielä 5 muussa laboratoriossa, tutkittiin sama ja aina samoin tuloksin. Ja tosiaan Benvenisten päätelmä oli sitten, että vesi tosiaan kykenee säilyttämään tietoa. Ja siihen jää niin kuin oikeastaan semmoinen muisti siitä, minkä molekyylien kanssa se on ollut tekemisissä. Ja se pystyy niin kuin tavallaan toimimaan samalla tavalla, kuin vaikka siitä otetaan pois se lääkeaine tai molekyyli. Eli vesi niin kuin muistaa, ja jos ajattelee, että tämä on oikeastaan sitä, mitä homeopatiassa puhutaan. Ja tämä oli oikeastaan sitten ehkä semmoinen haaste, mitä sitten tämän Benvenisten kautta sitten, että koska tämä linkittyi niin kuin homeopatiaan, ja tämä oli tavallaan semmoisella tieteen kannalta aika kyseenalaisella sitten tavallaan, että mitä se tarkoittaa. Ja tosiaan tämä hänen tutkimuksensa julkaistiin Nature-lehdessä, ja tämän Nature-lehden päätoimittaja, hän suostui silloin julkaisemaan nämä tulokset sillä ehdolla, että he perusti tässä lehdessä semmoisen komitean, joka halusi niin kuin tutkia ja vielä tehdä uudelleen nämä samat kokeet, mitä Benveniste oli tehnyt. Ja tämä kirjoitettiin tosiaan sen artikkelin loppuun. Ja tämä oli oikeastaan semmoista todella niin kuin poikkeuksellista, ei tieteessä yleensä tehdä näin, että he uudelleen tekisivät, että sehän on tavallaan jo käynyt tavallaan semmoisen prosessin läpi, jossa on tavallaan on ne, jotka käy läpi sen niin kuin asiantuntijat, jotka tarkastelee sen artikkelin ja tutkimuksen ja julkaisee sen. Mutta he halusivat niin kuin vielä tehdä tällaisen oman komission, joka tekee nämä samat tutkimukset. Ja ehkä se ongelma oli just se, että siellä puhuttiin tästä veden muistista. Mutta sitten tässä oli oikeastaan pitkä tarina, tavallaan mä kerron vähän lyhyemmin. Eli siinä tosiaan sit kävi niin, että he perustivat tämän komission, ja siinä komissiossa oli esimerkiksi yhtenä jäsenenä oli James Randi, jos tiedätte, niin tämä, joka on erikoistunut skeptikkojen depunkkaamiseen, tavallaan löytämään semmoisia virheitä tutkimuksista. Että tavallaan niin kuin jo lähtökohtaisesti sen komission niin kuin jäsenten niin kuin, vähän niin kuin ajateltiin, että he oikeasti epäili tätä Benvenisteä jostakin huijauksesta ja yritti vaan hakea sitä, että missä hän oli tehnyt niin kuin semmoisia, niin kuin, että missä hän yritti huijata. Ja tässä kävi sitten tosiaan niin, että tämä komissio ei itse pystynyt toteuttamaan niitä tutkimuksia, mutta he ei löytänyt mitään syytä, mikä se olisi ollut, mutta he sitten päätyivät siihen, että tässä täytyy olla jotakin huijausta, vaikka he ei löytänyt sitä syytä, mikä se olisi ollut. Eli se oli tosi valitettava, ja sitten oikeastaan Benveniste tämän takia, että menetti oman tutkimusrahoituksensa, ja itse sitten jatkoi kuitenkin työtä ja rahoitti lopun ikänsä sitten tutkimusta omakustanteisesti. Ja itse asiassa sitten 2000-luvulla vasta niin kuin uudelleen otettiin nämä Benvenisten tutkimukset niin kuin tarkasteluun, ja silloin on itse asiassa sitten uudet ryhmät, jotka edelleen saa sen saman tuloksen, mitä Benveniste on saanut. Ja kun nämä on sitten julkaistu, niin Benveniste itse totesi silloin, että hänen mielestään niin pitäisi jo keskittyä siihen, että tutkimaan, että mikä tässä on taustalla, eikä siihen, että niin kuin vaan aina toistetaan sitä samaa koetta ja toteutetaan sitä, että oikea kysymys olisi se, että mitä tämä oikeasti tarkoittaa. Mutta ehkä nyt vihdoin ollaan siinä pisteessä, että se on valitettavaa, että näin jotenkin, ja sitten oikeastaan on leimannut sitä vesitutkimusta paljon myöhemminkin, että monet muut esimerkiksi Luc Montagnier 2009 vuonna tutki vesi. Mä kerron näistä, että tässä on tosi paljon semmoisia, ei monia tutkimuksia, mutta nämä ehkä, mitä mä nyt tässä
3, on semmoisia, mitkä on jotenkin ollut aika oleellisia ja mistä löytyy niin kuin verestä ihan uusia piirteitä vielä aika viime vuosina. Ja tämä Luc Montagnier tosiaan, hän tutki myös semmoista erittäin paljon laimennettua DNAta, eräiden patogeenien DNAta. Ja he teki niin, että he niinku, totesi tai huomasi sen, että se tieto voi siirtyä siitä DNA-putkesta niin kuin toiseen vaan vettä sisältävään putkeen ja jopa etäisyyden päästä. Eli heillä oli tosiaan niin kuin oli kaksi koeputkea, toisessa oli DNAta ja toinen oli ihan vaan vettä sisältävä. Ja ne oli tuommoisessa 18 tunnin ajan alhaisessa 7 Hz sähkömagneettisessa kentässä. Ja sitten tosiaan, kun nämä otettiin pois sieltä, niin silloin he totesikin, että siellä olikin niin kuin kaksi semmoista koeputkea, joissa oli täsmälleen sama tieto, että he pystyivät käyttämään sitä, mikä piti olla vaan sitä vettä, mutta sieltä löytyi ihan täsmälleen samalla tavalla se tieto kuin siitä alkuperäisestä DNA-liuoksesta. Eli tavallaan se vesi pystyy myös välittämään sitä tietoa, kuljettamaan sitä informaatiota myös etäisyyden päästä. Tästä tulee paljon sellaisia asioita, mitä sitten oikeastaan voi ruveta miettimään, että itsellä nousi mieleen se, että kun ajatellaan, että miten iso osa meistä on vettä, ja jos ajatellaan, että se pystyy se tieto tällä tavalla välittyä, niin miten me kaikki välitetään ja ollaan yhteydessä toisiimme, että voisiko osa siitä niin kuin selittyä myös sen veden kautta. Näistä ehkä olette kuullutkin näistä Masaru Emoton jääkiteistä, ja niistä on niin kuin paljon. Ja niitä on myös paljon nostettu esiin, ja Masaru Emoto on myös niin kuin kohdannut paljon sitä skeptisyyttä, mitä on niin kuin ajatus se, että niin kuin nämä jääkiteet, niin, että niihin voisi välittyä se, minkälaisilla tunteilla niitä ajatellaan. Ja ei tosiaan Masaru Emoton niin kuin ajatus oli se, että positiiviset ajatukset ja tunteet, niin ne saa aikaan kauniimpia jääkiteitä. Ja ne on säännöllisempiä ja kauniimpia, ja että jos niitä tutkitaan ja on semmoinen puolueeton ryhmä, joka tarkastelee niitä, niin se näkyy niissä jääkiteissä myös. Että he löytää tavallaan sen, että minkälaisia, no, pystyy sanomaan, mitkä niistä on niin kuin kauniimpia. Ja tosiaan näistä tutkimuksista, niin kun tämä oli Masaru Emoton tekemä, ja monet tutkijat sit on ottanut esiin sen, että onko siinä, että voisiko siitä, siinä on paljon semmoista, missä voi ehkä mennä moni asia tavallaan, tai joka tekee sen kokeen, niin voi vaikuttaa siihen lopputulokseen. Ja itse asiassa tämän takia sitten Dean Radin ja Masaru Emoto, he teki vuonna 2005 tämmöisen kokeen, jossa he pyrkivät niin kuin tavallaan poistamaan siitä koejärjestelystä semmoisia kohtia, missä voi tosiaan tapahtua tällaisia virheitä, ja että jotta muutkin ryhmät voisivat yhä enemmän niin kuin toistaa tämän saman kokeen. Ja myös tässä kokeessa todettiin se, että niin kuin siinä oli tilastollisesti merkittävä ero niiden ryhmien välillä, että oli selkeästi näyttäytyi ne, mitkä on niin kuin kauniimpia, ja ne oli niin kuin tavallaan samassa yhteydessä siihen, että minkälaisia ajatuksia niitä liittyen oli ajateltu. Tästä on myös semmoisia, olen kokeillut tehdä semmoisia omia kokeita kanssa, missä voi ajatella, että sä ajattelet, että lähetät energiahoitoa vaikka vedelle ja jäädytät näitä. Ja itse asiassa semmoinen tutkija kuin Veda Austin, jos olette kuullut, niin hän on myös niin kuin tehnyt semmoisia jään kiteytyskokeita. Ja ne on aika kiinnostavia, että miten myös niissä niin kuin näkyy, millä tavalla näkyy se, että mitä vaikka siinä sen jäädytyksen hetkellä, minkälaisia asioita on tapahtunut. Mä tästä voin sitten jossain vaiheessa, tämä on mullekin tavallaan kesken nämä kokeet, mutta kerron sitten ehkä kerron myöhemmin sitten, miten nämä etenee. Mutta yksi tosiaan, mitä Masaru Emoton tämän jääkidekokeiden lisäksi, niin olette varmaan, tai moni kuullut tästä riisikokeesta, mitä voi kanssa testata, ja mikä on aika semmoinen helppo koe testata. Että se, että niin kun sulla on, mulla oli alun perin, mä tein tänne kvanttifysiikasta energiahoitoihin kirjassa, ja silloin käytiin tavallaan semmoista, mikä oli vähän jo homehtunuttakin se riisi. Ja tuossa oli esimerkiksi toi ensimmäinen oli se niin kuin 1 päivän jälkeen, ja tässä toisessa oli sitten, tämä on sitä, mitä oli ajateltu hyvillä ajatuksilla, ja tässä oli tavallaan semmoista niin kuin negatiivisempia ajatuksia. Mutta niin kuin, se kannattaa musta tehdä itse se koe, koska se on ihan eri asia, että joku toinen kertoo, mitä siinä
tapahtuu. Eli siinä kokeessa on alun perin tosiaan on 3 purkkia ja yhden kohdalla ajatellaan niin kuin hyviä ajatuksia ja kauniita rakkautta ja kaikkea mitä positiivista. Ja toisen kohdalla negatiivisia ajatuksia ja 3. purkki laitetaan ihan kokonaan sivuun ja se on jossakin siellä tavallaan semmoisena niin kuin vertailutasona. Ja sitten tätä koetta voi jatkaa, niin kuin, no mä itse tein sitä 9 päivän ajan ja kyllä selkeästi huomasi jo tosiaan 6 päivästä eteenpäin alkoi niin kuin näkyä selkeästi niitä eroja. Ja se, että niin kuin se hyviä positiivisia ajatuksia ajateltava purkki, niin se pysyy tosi pitkään semmoisena hyvän näköisenä. Ja tossakin vaikka siellä oli hometta, niin se home oli valkoista ja semmoista kuivan näköistä ja ihan kauniin näköistä. Ja kun taas sitten se missä oli niin kuin negatiivisia ajatuksia, niin se oli tavallaan semmoista niin kuin paljon tummempaa ja kosteempaa ja semmoista ei niin kaunista. Mutta se kannattaa tehdä itse se koe. Ja mä oon tosi kuullut paljon niin kuin näitä kokeita, että kun moni on tehnyt ja minkälaisia tuloksia siinä on ollut. Ja mekin, no sitten tietenkin, että se aina niin kuin jotenkin itse se, että sen tekee, niin se on ihan eri asia. Että löytää ihan eri tavalla sen, että näkee, mitä siinä tapahtuu. Mutta ihan viime vuosina vielä tosiaan, niin kuin, että vedestä on löydetty paljon semmoisia niin kuin uusia ilmiöitä. Ihan viime vuosina esimerkiksi semmoinen vesitutkija kuin Gerald Pollack, hän toimii Washingtonin yliopistossa professorina ja tutkii vettä ja on yksi tämän hetken ehkä niin kuin tunnetuimpia vesitutkijoita. Ja hänellä on tämmöinen EZ-vesi, mistä puhutaan, ja tämä EZ tarkoittaa niin kuin tavallaan semmoista hylkimisvyöhykettä, exclusion zone, josta tosiaan se EZ tulee. Ja tämä on oikeastaan, he löysivät tämmöisen ilmiön, että kun vesi joutuu kosketuksiin niin kuin hydrofiilisen, eli tavallaan semmoista vettä puolensa vetävän pinnan kanssa, niin silloin siihen muodostuu semmoinen vyöhyke tämän pinnan, eli tässä on se pinta, esimerkiksi lasi on hydrofiilinen pinta, niin muodostuu tuommoinen pinta, joka on niin kuin yllättävän paksu jopa sen veden niin kuin vesimolekyylin mittakaavassa, eli tuo on niin kuin tuhansia atomeja, tuhansia molekyylejä niin kuin leveä se vyöhyke, eli 10 mikrometriä, niin kuin, vaikka se on tosi pieni, mutta se on niin kuin veden mittakaavassa tosi iso. Ja se muodostuu tosiaan sen hydrofiilisen pinnan ja tämän muun tavallisen veden niin kuin välille. Ja tämä vesi oikeastaan siinä kohtaa, kun se muodostuu, niin se on niin kuin negatiivisesti varautunutta ja se on paljon järjestäytyneempää. Ja puhutaan semmoisesta, että se on oikeastaan niin kuin keelivettä tai rakenteellista vettä, mistä puhutaan. Ja sillä on paljon niin kuin samankaltainen rakenne kuin esimerkiksi jäällä. Ja esimerkiksi tämä Gerald Pollack puhuukin, että se on oikeastaan se vesi, mikä kun jää sulaa vedeksi, niin just sen sulamisen jälkeen niin se vesi on vielä siinä tilassa, että se on sitä järjestäytynyttä rakenteellista vettä. Ja tämä vesi on oikeastaan just sitä samaa vettä, mitä on meidän soluissa. Ja tämä oli oikeastaan se syy, minkä takia niin kuin Gerald Pollack alun perin niin kuin kiinnostui tästä vedestä, kun hän tutki niin kuin lihasten käyttäytymistä. Ja silloin kaikki mallit, mitä oli tehty lihasten käyttäytymiselle, niin hän huomasi sen, että vaikka meistä niin iso osa on vettä, niin missään näistä malleista ei oltu otettu huomioon niin kuin vettä, että miten vesi käyttäytyy ja mitä vesi voisi saada aikaan näissä tilanteissa, tai että millä voisi kuvata sitä lihasten toimintaa. Ja sen takia hän tosiaan niin kuin alkoi tutkia sitä vettä ja löysi tosiaan tämän EZ-veden, joka käyttäytyy näin. Ja tämä oli oikeastaan myös se, että se ilmestyi vain niin tuommoisten hydrofiilisten pintojen lähellä, ja sitten tähän oikeastaan voi vaikuttaa, ja että mikä sen paksuus ja miten se käyttäytyy. Ja hän itse asiassa puhuu, että tämä vesi olisi, kun se on just sitä, mitä meidän soluissa, niin se olisi myös sitä vettä, mitä meidän olisi hyvä, että mitä meidän keho toisaalta tekee, mutta jos vesi on mahdollisimman lähellä tämän kaltaista vettä, niin se on myös todella hyväksi meidän hyvinvoinnille. Et meidän pitäisi ehkä juoda sellaista vettä, joka on mahdollisimman lähellä tätä EZ-veden kaltaista vettä. Ja Pollack tosiaan esittää muutamia väitteitä tähän veteen liittyen, että mitä tämä oikeastaan tarkoittaa. Ja nämä on ihan tosiaan vielä nyt 2000-luvulla tulleita tutkimuksia, joissa on löydetty vedestä ihan uusia. Oikeastaan tämä veden 4. olomuoto niin on, sanoinkin tuossa jo aiemmin, että jo silloin 1900-luvun alkupuolella esitettiin, että vedellä voisi olla 4. olomuoto.
Pollakin näkemys on, että tämä EZ-vesi voisi olla nyt se 4. olomuoto vedellä. Ja hän tosiaan sanoi, että vedellä olisi niin kuin tämä EZ-vesi on se, niin kuin, se olomuoto, joka on sen jään ja veden välissä. Mulle itselle tuli joskus mieleen se, että niin kun ajattelee, että miten hyvää vaikka tekee se, että käyt niin kuin avantouinnilla tai kylmässä vedessä uimassa, niin että sehän on just sitä vettä, mikä on, tai usein se niin kuin just, no avannossa esimerkiksi se vesi on niin kuin aika lähellä, tai oikeastaan hyvin pitkälle on EZ-veden kaltaista, että onko yksi syy siihen, minkä takia vaikka se avantouinti on niin hyvä, tekee niin hyvää, niin voisiko se ollakaan liittyy just tähän asiaan, että se onkin sitä EZ-veden kaltaista vettä. Onhan siinä paljon muitakin puolia, mutta ehkä yksi tämmöisiä asioita, mitä voisi olla, niin liittyy tähän. Ja no, tämä vesi käyttäytyy, se EZ-vesi käyttäytyy tosiaan vähän eri tavalla ja se järjestäytyy uudella tavalla ja sen kautta sillä on paljon semmoisia ominaisuuksia, mitkä on aika erikoisia, eli se pystyy tavallaan, no et esimerkiksi tuossa kuvassa, että kun jos laittaa 2 tuommoista lasia, jotka on ihan täynnä vettä, niin jos ne laittaa niin kuin vierekkäin toisiinsa, kun se on järjestäytynyttä, niin jos niitä vetää erilleen toisistaan, niin siihen muodostuu semmoinen vesisilta näiden kahden lasin välille. Ja itse asiassa tämä on yhdestä videosta, mä en tässä saanut sitä videoa nyt, tai ei kerätty nyt edes katsoa, että toimiiko se video, mutta tosiaan tähän vaikuttaa myös siihen EZ-veteen. Tuossa alla näkyykin, tämä on kaappaus sitä videosta, että se lukee, että all of this energy to create that order comes from light. Eli tämä kaikki tulee, tai niin kuin, että tähän liittyy myös se valo, että valo myös lisää tätä EZ-veden määrää. Ja tämä oli itse asiassa yksi vielä, tai Pollakin väite, että vesi saa energiaa myös valosta, eli valo lisää sen määrää. Eli heillä oli esimerkiksi tämmöinen koejärjestely, mistä tämä kuva on, että siinä oli se hydrofiilinen materiaali, no lasi tai joku muu, ja sitten siinä pinnalla muodostuu tuo EZ-vyöhyke, ja kun he valasivat sitä valolla, niin sinne muodostuu tämä vaaleampi alue, on sitä EZ-vettä, ja se kasvaa sen valon mukana. Eli aurinko lisää sitä EZ-veden määrää. Ja tämähän oikeastaan, kun ajattelee, että meistä niin iso osa on vettä, niin mekin tavallaan kaikki se, kun tuossa he tutkivat, että UV-valo, näkyvä valo ja infrapunavalo, kaikki on niitä, jotka kasvattaa sitä EZ-veden määrää, niin se tarkoittaisi myös sitä, että sen takia mekin tarvitaan just valoa, koska se valo kanssa kasvattaa meissä sitä EZ-veden määrää. Eli se on ehkä senkin takia hyväksi. Eli tuottaa niin kuin energiaa koko ajan. Ja muita tavallaan semmoisia, mitkä myös vaikutti tähän EZ-veden määrään, niin tai EZ-vyöhykkeeseen oli esimerkiksi se, niin kuin erilainen ääni vaikuttaa myös. Oli erilaisia, niin kuin, erilaisia tavallaan, erilainen säteily vaikuttaa eri tavalla. Että esimerkiksi langattomat verkot taas kavensi sitä vyöhykettä. He tutkivat yhdessä tutkimuksessa tätä EZ-veden määrää, tai EZ-vyöhykkeen paksuutta, että miten se kutistui ja miten se kasvoi erilaisissa tilanteissa. Mutta ehkä sen takia vaikka jotkut äänimaljahoidot niin saattaa olla just hyväksi, tai tulee semmoinen, että kasvaa se vyöhyke. Joo, sano. Onko se jotenkin visuaalisesti myös niin havaittavissa? Mulla tulee mieleen vain, kun puhut siitä, kun vesi sulaa tai jäätyy, niin se muuttuu siinä jäätymisessään semmoisessa niin öljymäiseksi, kun katsot sitä pintaa. Joo. Onko se jotenkin verrattavissa tähän EZ-veteen? No joo, siis voisi se olla, koska just tämä vesi, niin kuin, no esimerkiksi tässä, jos joku haluaa sen videon linkin, niin mä voin lähettää, voi multa kysellä sitä linkkiä, mutta esimerkiksi, ja itse asiassa löytyykin, että jos hakee niin vaikka YouTubesta, niin EZ Water ja Pollack vaikka, niin niillä niin löytyy esimerkiksi muitakin videoita siihen liittyen, mutta se vesi on tavallaan, tuossakin kun sitä vedetään, niin se on tosiaan semmoista niin kuin jähmemmän näköistä, vähän niin kuin se olisi tosiaan jotain keeliä, että semmoista keelimäistä, että kyllä se on niin kuin vähän erinäköistä kanssa. Mutta toisaalta sitten esimerkiksi tämä Pollack, kun hän on tutkinut sitä vettä, niin laboratoriossa pystyy niin kuin tekemään sitä EZ-vettä, mutta sitä on vaikea esimerkiksi niin kuin kotiolosuhteissa, että sä et välttämättä ei pysty samalla tavalla niin kuin, toteamaan, että tämä on just sitä. Mutta niin on tiettyjä tilanteita, mistä tiedetään, että milloin sitä muodostuu. Ja niin sen kautta niin voisi ehkä niin
hyödyntää sitä kanssa siinä niin kuin valmistumisessa. Mutta tavallaan niin kuin oikeastaan, jos se vesi saa sitä energiaa valosta, niin korealainen vesitutkija kuin Mae Van Ho, niin hän, tuossa on pitkä pätkä englanniksi, mutta sieltä oikeastaan löytyi tavallaan semmoisia ajatuksia, että minkä takia poimin sen tähän, että kun hän tutki sitä, että mitä tämä voisi tarkoittaa niin kuin meille, se, että, niin kuin, että vesi käyttäytyy näin. Ja että jos ajatellaan, että voisiko ollakin niin, että me ollaan myös niin herkkiä tavallaan aistimaan kaikkea sitä meidän ympäristöä ja kaikkea sitä kenttiä meidän ympärillä, että niin kuin esimerkiksi just auringon valoa ja jopa kaikki se maa ympärillä ja ehkä kanssa niitä etäisten tähtienkin, että se voi olla niin kuin yllättävän kaukaa, että miten ne välittyy meihin ja jopa niin, että me ei välttämättä tietoisesti tiedetä sitä, että mitä tapahtuu, että miten se vaikuttaa. Mutta kaikki tämä voi tarkoittaa sitä, että meidän solut reagoi siihen, että ne käy tavallaan semmoista vuorovaikutusta ja keskustelua koko ajan sen niin kuin tavallaan kaiken tämän, mitä tapahtuu, nämä kaikki sähkömagneettiset kentät meidän ympärillä ja kaikki muu tieto, mitä välittyy sieltä. Joo. Enemmän suolaa, koska mä itse, mikä on ihan uskonnollinen, mutta mä koen, että yhteys on siis parempi, kun mä syön sellaista hyvälaatuista. Ja välillä muuttuu vähän sellainen, että mä mätän siis ihan niin tulevaisella, musta tuntuu, että mä vaan tarvii jotain. Onko se mä tiedän, että jotkut tämmöiset näkijät kehottaa kanssa, että jos tuntuu, että intuitio tökkii, niin laita suolaa äkkiä täällä. Joo. No siis sehän, niin kuin, että se vesi, mitä me just tarvitaan, että siinä pitäisi ollakin niitä mineraalit on ehkä se oikea sana, ei epäpuhtauksia, mutta mineraaleja. Ja niin kuin esimerkiksi tuo EZ-veti, sehän oli niin kuin negatiivisesti varautunutta. Ja jos sen tarkoittaa, niin kuin, että jos ajattelee vaikka pH:ta, niin se pitäisi ollakin niin kuin tai enemmän niin kuin emäksiseen suuntaan olevaa, ja sehän tarkoittaa just niitä suoloja. Tai just ne mineraalit vaikuttaa niin paljon siihen veteen kanssa, että kyllä se voisi olla, että just se alkaalinen vesi esimerkiksi, että se olisi niin kuin enemmän sitä, mitä me tarvittaisiin. Ja sitten miten kaikki muu, että mitä kaikkea muuten niin kuin, mitä syödään, niin vaikuttaa kanssa. Että siitä on niin kuin paljon sitä, niin kuin minkälainen niin kuin se kokonaisuus tietenkin on. Mutta kolmas, mitä oikeastaan Pollack sit huomasi, että se vesi kykenee myös niin kuin säilymään sitä energiaa, että se EZ-vesi tallentaa sitä energiaa niin kuin sen kautta, että koska se on niin kuin, vähän niin kuin semmoinen patteri oikeastaan, että se varautuu ja se järjestäytyminen, mitä siinä tapahtuu, niin se pystyy myös niin kuin tallentamaan sitä, varastoimaan sitä energiaa. Ja tähän on myös just semmoinen, mitä voisi ajatella, että voisi käyttää sitten esimerkiksi energian säilymisen ja varastoimisen ja oikeastaan semmoinen ilmainen patteri, joka latautuu kuin akku. Ja sitä voisi ajatella, että käyttää esimerkiksi veden puhdistamiseen tai vaikka just niin kuin, että miten vaikka juomavettä voisi saada merivedestä niin kuin sen tekemiseen. Ja itse asiassa tähän liittyviä niin kuin sellaisia sovelluksia on jo niin kuin suunniteltukin. Ehkä saattaa olla, että en nyt ihan viimeisin tilannetta katso, mutta voi olla, että on jo käytössäkin, että just tätä hyödyntävää niin kuin semmoista, mitä voisi käyttää apuna. Ja tästä oikeastaan tulee myös semmoinen ajatus, että jos se säilyy energiaa, niin silloin ehkä se veden muistikaan ei ole niin kuin mahdoton ajatus, että ehkä että se kykenee niin kuin säilymään sitä tietoakin myös, että samalla tavalla. Ja no, mikä mua kiinnosti sitten tavallaan semmoisia, on kiinnostavaa tehdä myös niin kuin omia kokeita tähän liittyen, että mitä se tarkoittaa. Ja esimerkiksi hoidettua vettä ja kasveja, kasvia voisi niinku ajatella, että kun on niin suurelta osin vettä, että niitä voi vähän käyttää semmoisena vähän niin kuin mallina sille, mikä todennäköisesti tapahtuu ja toimii meissä ihmisissä myös. Ja vettä ja kasvien, niin kuin, tai hoidetun veden ja kasvien niin kuin vaikutusta niin kuin on tutkittu oikeastaan jo 1960-luvulta, eli tohtori Bernard Grad tutki silloin. Hän tutki semmoisen unkarilaisen parantajan kuin Oskar Estebanin niin kuin kykyä parantaa ja vaikuttaa kasveihin.
ja veteen. Ja esimerkiksi he hoiti kasveja ja vettä ja sitten tarkasteli sitä, että mitä tapahtuu niissä kasveissa. Ja tosiaan, että niin kuin se vaikutti niiden kasvien kasvunopeuteen ja yleensä niiden niin kuin muuten hyvinvointiin, klorofyllipitoisuuteen ja laatuun ja moniin muihin ominaisuuksiin. Mutta tätä on oikeastaan sitten viime vuosina niin kuin ihan erilaisilla systeemeille tutkittu. Että on tutkittu sitä, miten tulppaanit saa niin kuin kukoistaa paremmin, kun niitä hoitaa sillä, tai kastelee hoidetulla vedellä. Ja sitten esimerkiksi salaatit kasvoi tosiaan 10% suuremmaksi kuin tavallisilla. Että tässä on monia semmoisia, mitä voi ajatella, että voisi itse kanssa kokeilla ja hyödyntää. Ja esimerkiksi tätä on sitten myös yhä enemmän viety siihen suuntaan, että on tutkittu sitä, että mitä se vaikuttaa niin kuin meihin ihmisiin. Ja vaikka esimerkiksi tämä Sia, joka tuossa alimpana mainitsin, niin hän tutki sitä, että miten meidän kantasoluihin, eli ne solut, mitkä erikoistuu ihmisessä, niin miten se vaikuttaa niiden kantasolujen kasvuun ja ominaisuuksiin ja vanhenemiseen. Ja siinä todettiin muun muassa, että nämä solut niin kuin oli paljon pidempään niin kuin toimintakykyisiä kuin sellaiset solut, joita ei kasteltu sillä, tai jotka ei ollut siinä hoidetussa vedessä. Mutta näitä voi ihan itsekin kokeilla. Ja mä itse kokeilin semmoisen kokeen, tuossa on kuvakin siitä. No vuosi sitten mulla oli krassin kukkia ja no yhtä sitten niistä kukista, niin kuin, että mä hoidan sitä ja semmoisen hetken aikaa ja usein siinä ohikulkiessa sitten ajattelin hyviä ajatuksia ja rakkautta ja hoidin sitä kasvia ja en sitten enää tosiaan yhden kerran tein tätä ja sitten mä en oikeastaan niin kuin pitkään aikaan niin kuin enää niin kuin huomannut tai ajatellut koko asiaa ja sitten vaan havahduin sitten myöhemmin syksyllä, oli joku lokakuu, marraskuu melkein jo ja nämä kaikki tosiaan muut kasvit siinä ympärillä, niin ne oli kuollut ja siinä oli ainoastaan se kukka, mitä mä olin hoitanut. Ja mä tiedän, mä olin merkinnyt sen, että se oli just se sama kukka ja se tosiaan oli edelleen siellä. Mä otin sitten kuvan siitä ja sitten kävi niin, mä itse sitten laitoin jonnekin sosiaaliseen mediaan, laitoin sitten viestiä, että olipas jännä juttu, että mä oon hoitanut tätä kukkaa ja se on näin hyvässä kunnossa. Ja no sitten seuraavana yönä sitten se kuolikin ja lakastui. Et ehkä se oli sitten hoitanut tehtävänsä, että se oli tehnyt asiansa jo, mutta se oli kiinnostava niin kuin nähdä, että tällainen tapahtui. Ja olen sitten tehnyt muitakin kokeita, mä tuolla kirjassa kerron niistä kanssa jotakin. Esimerkiksi tämmöisen, että tässä oli alfalfan siemeniä ja niitä ensin me itse asiassa tehtiin niin, että mulla oli, mä opetan kanssa reikiä, niin reikikurssilla me hoidettiin, mun oppilaiden kanssa hoidettiin vettä ja sitten oli tätä hoidettua vettä, se oli noissa purkit oli sitä hoidettua vettä ja sitten mulla oli toinen vesipullo, joka oli myös mukana siellä niin kuin samassa tilassa, mutta se oli mulla kassissa ja muualla, että ei tavallaan hoidettu sitä ja tästä ne mun oppilaat ei kanssa tiennyt, että siellä oli vielä yksi vesi ja sitten tämä C oli semmoinen, minkä mä pidin kokonaan erillään, että sitä en edes ottanut mukaan että se oli niin kuin kontrollivesi. Ja sitten tosiaan hoidettiin siellä tätä vettä ja sitten tässä oli niin kuin ensimmäisenä päivänä, toisena päivänä ja kolmantena päivänä ne kuvat. Ja toi oli tosiaan ylin oli se hoidettua vettä. Siihen tuli niin kuin, no noita oli tosi vaikeita, tietenkin ne on tosi pieniä ne siemenet, mutta siinä oli paljon enemmän noita tommosia valkoisia ituja siinä hoidetun veden purkissa. Noissa B:ssä ja C:ssä, niin niissä oli aika saman verran, sitä oli aika vaikea verrata ehkä miten se meni. Ehkä siinä C:ssä oli, no en tiedä, mutta lähinnä se A niin kuin selkeästi oli eniten ja tuossa toisen ja kolmannen, ehkä toisena päivänä oli eniten ja sitten kolmantena ne alkoi taas lähestyä toisiaan ja sitten mä taas, tässä tuli taas mieleen sitten se esimerkiksi se Luc Montanierin tutkimus, missä oli ne 2 koeputkea jotka välitti tietoa, että ehkä tässäkin alkoi sitten tapahtua niin, että koska nämä purkit oli lähellä toiset, se alkoi vähän niin kuin se tieto välittyä niiden vähitellen välittyä ja tasaantua niiden välillä, että ei ehkä voikaan niin kuin sitä tarkastella niin kuin suoraan, että mitä se tarkoittaa, niin kuin, että ehkä se tieto vähän niin kuin katosi siinä sen mukana. Mutta kaikenlaisia juttuja voi kokeilla ja testata ja kotona aina semmoisia jotain purkkeja siellä välillä, mitä hoidetaan ja missä on vettä ja muuta. Joo. Mutta on tosiaan tutkittu sitten myös sitä, että miten se meidän ne ajatukset, vaikka energiahoidolla hoidettu, ja tutkittu sitä, että mitä tapahtuu
kun tietoisesti tarkoituksella hoidetaan vettä ja sitten esimerkiksi niin kuin tavallaan tiedostamatta, että se vesi on vaikka samassa tilassa, kun tehdään niin kuin vaikka energiahoitamista. Eli tällaiset tutkijat kuin Helen Wahpe ja Dean Radin, he tutkivat myös energiahoidon vaikutusta niin kuin käsi- ja rannekipuihin. Ja heillä oli tosiaan oli useampi hoitaja ja sitten oli hoidettavia melkein 200. Ja he tutkivat tosiaan niin, että näillä hoitajilla oli kaulassa semmoinen pieni pullo, jossa oli vettä ja hoidettavilla oli myös tämmöinen vesipullo kaulassa. Ja tosiaan niin kuin he hoiti nämä hoitajat, niin kuin, toisessa kokeessa he hoiti näitä hoidettavia ja toisessa niin kuin tarkoituksella sitä vettä. Ja he totesivat sen, että niin kuin se hoitajan läheisyydessä ollut vesi, niin se muuttui. Ja siinä tapahtui niin kuin selkeästi, että sen vedessä oleva tämä vety-happi-sidos ja sitten se kulma, mikä on niin kuin vety-happi-vety, niin se muuttui. Ja se oli oikeastaan, niin kuin tuossa oli kuvassakin, että sitä sit tosiaan tutkittiin sen spektri, eli spektri, niin kuin sen aallonpituus, niin kuin spektrin suhde aallonpituuteen, niin sillä pystytään niin kuin hakemaan ja tarkastelemaan sitä, miten vaikka se kulma muuttuu siellä, ja minkälainen niin kuin aallonpituusalue ja minkälainen se on sillä, se spektri siinä missäkin kohdassa. Ja he totesivat, että muutoksia tapahtui niin kuin sekä silloin, kun hoidettiin niin kuin suoraan sitä vettä, ja sitten tapahtui myös silloin, kun epäsuorasti, eli kun hoidettiin niitä hoidettavia, niin siinä vedessä tapahtui silloinkin muutoksia. Ja he tutkivat myös niin kuin erilaisia vesiä, että minkälainen vaikutus oli siihen erilaisiin vesiin. Ja erityisesti niin kuin tislattu vesi muuttui, lähdevesi ei niinkään muuttunut. Ja tätä he epäili tosiaan siinä heidän tutkimuksessa, että ehkä se liittyy siihen, että tislatussa vedessä ei ole samalla tavalla epäpuhtauksia, tai niitä mineraaleja, epäpuhtaus ja mineraali oikeastaan sama, eli mineraaleja, joita mekin tarvitaan niin kuin siihen meidän hyvinvointiin. Ja ehkä se tavallaan pyrkii jotenkin se tislattu vesi jotenkin kompensoimaan sitä niin kuin tavallaan sen kautta, että se tislattu vesi muuttuu sitten enemmän. Mutta pohjimmiltaan niin kuin tässä ehkä se ajatus oli, että huomattiin se, että vesi tosiaan muuttuu siinä vuorovaikutuksessa, että se pystytään tosiaan vielä mittaamaan, että millä tavalla se muuttuu. Että niin kuin me vaikutetaan veteen, ja me tehdään sitä niin kuin tietoisesti ja tiedostamatta, ja se on niin kuin tosiaan nähtävissä. No, näitä tutkimuksia on aika paljon. Mä tuolla kirjassa kerron joistakin niistä, ja siellä on paljon linkkejä kanssa niihin liittyen, mutta sitten jotenkin musta tuntuu sekin, että niinku, toisaalta me pystytään niinku tieteen kautta löytämään paljon sellaisia asioita, mitä tiedetään ja ymmärretään vedessä, mutta on paljon semmoista, mitä meidän pitää jotenkin kokemuksenkin kautta niinku lähestyä. Ja on paljon semmoisia niinku kiinnostavia kokeita. Mä itsekin tein esimerkiksi semmoisen, että missä, että jos ajattelee, niinku, että hakee yhteyttä siihen veteen, ja me tiedetään, että miten jotenkin pitäisi ehkä lähestyä sitä vettä tai niin kuin hakea sitä vuorovaikutusta. Sitten on erilaisia niin kuin, semmoisia kokeitakin tehty siihen, että miten sä voisit ajatella, että lähestyä ja millä tavalla hyödyntää sitä tietoa, mitä on vedestä olemassa ja tehty. Et näin itse asiassa kirjoitin siellä kirjassa, kun ajattelin, että oleellisinta ei ole kuitenkaan niin kuin keskittyminen vaikka niihin oireiden parantamiseen, vaikka tiedetään, että elävä vesi vaikuttaa ja parantaa, vaan yhteys siihen veteen syvemmällä tasolla. Vettä ei voi tarkastella vain objektiivisena kohteena, vaan se on nähtävä myös osana tutkijansa. Eli meidän pitääkin niin kuin kääntyä myös kuuntelemaan sitä, että mitä se saa meissä itsessä aikaa. Ja tämä ehkä tarkoittaa just sitä kokemuksenkin ymmärtämistä, että minkälainen erilaisissa tilanteissa, että miten vaikka erilaiset tilanteet vaikuttaa suhun itseen, ja miten me ollaan yhtä vaikka erilaisissa tilanteissa, niin kuin, minkälainen se vuorovaikutus on niissä tilanteissa. Ja, et pitää oikeastaan mennä yhä syvemmälle ehkä semmoiseen niin kuin sen kokemuksen kautta ymmärtämiseen ja jopa metafysiikkaankin, ja sitä kauttakin hakee vastauksia. Ja ehkä erilaiset tavallaan semmoiset kokemukset, omat tai muiden kokemukset, voi avata niin kuin jotakin uutta siitä vedestä. Ja tämmöistä ehkä mietin, että minkä takia vesi on just nyt niin ajankohtainen, että minkä takia vaikka nyt niin monessa suunnasta niin tulee kuunnella, tai että jos menee jonnekin messuille, niin siellä on paljon niitä esimerkiksi, jotka erilaisia niin kuin veteen liittyviä, ja vesi liittyy hyvinvointiin tietenkin, mutta se on, niin kuin, että niitä on paljon lisääntynyt viime aikoina, ja tietenkin me tiedetään, että vesi ei, se, että luonnonvedet ei ole kovin hyvässä kunnossa, ja kuitenkin kun se on niin oleellinen osa meitä, niin niihin pitäisi niin kuin
meidänkin pitäisi huolehtia niistä yhä enemmän. Mutta sitten kiinnostuksella, kun sanoin, että mä teen sitä, että kuuntelen sitä virtauksessa menemistä, niin kokein, että mä avaan kirjasta, että miksi se vesi on just niin ajankohtainen, että löytyykö tuolta mun kirjasta vastauksia siihen. Ja sitten osuin semmoiseen kohtaan, että mitä asioita vesi symboloi, olin kerännyt niitä. Ja tässä on joitakin asioita, ja ehkä se onkin sitä, että nämä asiat on jotakin semmoisia, jotka herättää meissä jonkun reaktio ja jotakin tunteita, ja ne on meille tärkeitä. Eli se, että niin kuin todellisuuden perimmäinen hallitsemattomuus, me ei pystytä hallitsemaan asioita. Virtaus, asioiden eteneminen, elämä, elämän energia, vesi symboloi näitä kaikkia monissa eri kulttuureissa ja yhteyksissä. Puhdistuminen, puhdistautuminen, puhtaus, pyhyys. Tunteet on alati muuttuvia, tai tunteet liittyy veteen niin oleellisesti. Mentaalinen voima, potentiaali, jatkuvat muutokset, uudistuminen, vaihtelevuus, ne on kaikki sitä veteen liittyviä asioita. Ja joskus myös niin kuin heikkous, se vesi me ei pystytä tavoittamaan sitä vettä, vaan se on niin kuin muuttuvaa. Mutta se myös kertoo siitä, että me voidaan pystyä paljon parempaan, että jos on se heikkous. Ja kautta aikojen eri kulttuureissa se on tarkoittanut myös niin kuin naista ja äitiyttä ja feminiinisyyttä ja siihen liittyy myös luovuus ja uuden synty. Et vesi on sitä, mikä tuo uutta ja synnyttää. Kollektiivinen mieli, se tiedostamaton ja sen muutokset. Ja se, että meidän todellisuus on muutoksessa. Tietenkin me tiedetään, että asioita tapahtuu koko ajan ja maailma on muutoksessa. Eikä se palaa enää samanlaiseksi kuin se on joskus ollut. Eli siihen liittyy taas tavallaan myös niitä tunteita ja ehkä semmoista suruakin siitä, että me ei voida tavoittaa ehkä jotakin mennyttä, vaan että se on niin kuin muuttunutta. Mutta kuitenkin meissä on se ja me tiedetään se. No, Jung sanoi näin, tämä nyt on englanniksi, mutta käännän, eli tosiaan Jung sanoi näin, että unet on tavallaan semmoinen, on niin kuin ohjaavia sanoja meidän sielulta. Ja miksi meidän ei sen takia niin kuin pitäisi enemmän niin kuin keskittyä ja rakastaa niitä meidän unia ja niin kuin tavallaan unelmia ja tehdä niistä tavallaan niin kuin sen meidän niin kuin päivittäisen huomiokyvyn kohteita. Et miksi me ei enemmän niin kuin huomioitaisi niitä meidän unia ja unelmia. Et meidän pitäisikin ehkä niin kuin eri tavalla niin kuin lähestyä ja kuunnella sitä, mitä tulee vastaan. Ja itse asiassa tämän unen jälkeen mä itsekin näin sitten semmoista unta vielä, niin kuin missä tavallaan tapahtui paljon semmoisia, niin ja kerron siitä unesta tuolla kirjassa, mä en ehkä mene siihen, mutta mä haluan sitten kertoa tämän, että Junghan on kanssa niin kuin tosiaan synkroniteeteista, ja itse asiassa Jung esitti tarotkortteihin liittyen, hän käytti niitä kanssa paljon, ja tosiaan niin kuin hänen mukaansa nämä tarotkortit on esimerkiksi semmoinen osoitus siltä, että jotakin semmoista, mitä meissä haluaa tulla näkyväksi, niin se kortti me sitten tavallaan tuodaan esiin ja näytetään. Ja sama oikeastaan usein niin kuin liittyy esimerkiksi astrologiankin kautta. Voisi ajatella, että ne asiat, mitkä meille jotenkin resonoi ja tulee näkyväksi, niin ne on semmoisia, mitkä meidän pitää kuulla ja tuoda tosiaan esiin ja ehkä työstääkin niitä. Ja tämän takia mä oikeastaan niin kuin tätä varten nyt tänään, niin mä sitten kokeilin, mä otin sieltä tarotpakasta niin kuin kortin. Mun piti ottaa 1 kortti, mutta sieltä tuli 2 korttia. Ja mä ajattelin, että tämä on niin kuin semmoinen viesti, jota meidän pitäisi ehkä, ja voi ehkä kuunnella sitä, että onko tässä jotain semmoista, mikä itselle niin kuin tuntuu niin kuin jotenkin ajankohtaiselta. Eli tuo toinen kortti on tuo maailmakortti, niin se tavallaan liittyy siihen, että maailma on niin kuin sinun tai meidän, se on niin kuin jompaa kumpaa. Vapautuminen peloista, askelten ottaminen, asiat etenee ja voi mennä vain eteenpäin. Ja että pitäisi olla huoleton, mutta kuitenkin osa kokonaisuutta. Ja avoimin sydämin, no ehkä sen voi tunnistaa, ja yhtä universumin kanssa. Ja sitten toinen oli tämä Lanttien 2, ja sieltä oli, että tasapainoilua, ja sitten tuolla taustalla näkyy noita veneitä, niin se on tavallaan semmoista, että mennään virtauksessa, going with the flow, muuntautumiskykyä, monien asioiden käsittelyä niin kuin samalla, että pitää niin kuin vähän jonglöörata niitä asioita. Avoin muutokselle, asiat ei ole hallinnassa, virtauksessa meneminen, mutta kuitenkin ilolla ja positiivisuudella eteenpäin. Tätä mä ainakin itse ajattelen, että niin kuin tämä tuntuu ihan hyvältä, ja niin kuin se, että vaikka tapahtuu asioita ja vaikka ei kaikki ole hallinnassa, mutta se, että meidän pitää niin kuin ehkä lähestyä niitä sen ilo- ja positiivisuuden kautta. Että monet asiat me tiedetään, että ne on niin kuin
ei me voida kaikkeen vaikuttaa, mutta me voidaan vaikuttaa siihen meidän omaan asenteeseen ja miten lähestyy niitä. Mä itse esimerkiksi on sitten niinku, tullut tavallaan se ajatus, että vedellä on tosiaan väliä, että se vesi, mitä juo, ja niissä vesissä on tosiaan eroja, että minkälaista vettä juo ja käyttää. Ja tämä on Masaru Emoton vesirukous, mutta tämä on myös samoja ajatuksia, esimerkiksi Ho'oponopo, jos tiedätte, niin että tavallaan siellä on nämä samat ajatukset, ja mä itse, kun mä juon vettä, niin nämä ajatukset tavallaan mä aina tuon siihen veteen kanssa mukana. Niin, että se, että tämä kuuluu tosiaan, että vesi, me olemme pahoillamme, anna meille anteeksi, me kiitämme sinua, me rakastamme sinua. Ja just se, että niin kun me vaikutetaan kaikkeen meidän ympäri, me vaikutetaan materiaaliseen maailmaan, mutta me vaikutetaan veteen, niin nämä ajatukset on ehkä sitä, mitä meidän tarvitsee just tuoda sinne, välittää siihen veteen, tuoda tavallaan näkyväksi. Muuta sitten oikeastaan tavallaan siihen veteen liittyen, no mieluiten tietty, että olisi, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, että mahdollisimman lähellä niin kuin sitä eetset-veden kaltaista vettä. Itse asiassa olikohan mä laittanut? No itse asiassa tässä, mikä on sitä parasta vettä meille? Mä näitä jossain vaiheessa kirjoitin ylöskin, niin että se olisi sitä niin kuin puhdasta elävää vettä, mahdollisimman lähellä sitä. No esimerkiksi se, että jääpalojakin laittaa vesilasiin, niin oikeasti sekin tuntuu, että se on niin kuin hyvä juttu. Koska siellä on se sulaa, niin se on sitä eetset-veden kaltaista. Lähdevesi, semmoinen vesi, joka tulee paineistettuna mahdollisimman syvältä, että se on kokenut tavallaan sen paineen, niin se tekee siitä myös sitä eetset-veden kaltaista vettä. Valo vaikuttaa siihen, jään ja nesteen rajapinnassa on sitä eetset-vettä. No sitten esimerkiksi puhutaan semmoista, että veden tavallaan liikkeelle laittaminen, pyörteistäminen. Ja tästä esimerkiksi luin niin, että esimerkiksi Veda-teksteissä puhuttiin tämmöisestä että pyörteistämisestä, että sitä, että niin kuin vettä laitetaan liikkeelle. Voi ajatella, että niin kuin siirtää vesilasista toiseen vaikka jonkun aikaa, niin se tuo siihen veteen myös sitä elämän energiaa. Puhuttiin siinä, että se laittaa sen veden liikkeelle. Kivet on kanssa niin kuin yksi, mikä vaikuttaa, koska ne tuo niitä mineraaleja myös siihen veteen. Ja että toisaalta niin kuin tämän eetset-vettä, niin se oli että mahdollisimman lähellä, että ne olosuhteet oli mahdollisimman lähellä niin kuin neutraalia pH:ta, niin eetset-vesi niin kuin pysyi parhaiten niin kuin just tässä, niin se pH piti olla lähellä sitä 7. Aha. Tuliko tämä joku valomerkki? Ja sitten lasipullo tosiaan mieluummin vaikka kuin muovinen, mutta tosiaan usein niin kuin käytännön vuoksi ei ole ehkä mahdollistakaan, mutta jos pidemmän aikaa säilyttää vettä, niin olisi parempi, että se on niin kuin siinä lasisessa pullossa, koska se on se hydrofiilinen ja siihen muodostuu myös se eetset-hyöhyke. Mutta tosiaan se, että keho koko ajan tekee myös sitä eetset-vettä, että silloin että tärkeintä onkin, että juo tarpeeksi sitä vettä, se on oikeasti niin kuin kaikkein tärkeintä. Mutta sitten esimerkiksi semmoisessa tilanteessa, että jos on vaikka sairastunut tai että ehkä keho ei toimi jotenkin optimaalisesti, niin silloin ehkä olisi erityisen hyvä niin kuin ajatella, että huolehtii myös siitä, että minkälaista vettä juo vielä lisäksi. Tässä mun mielestä niin kuin yhdistyy hyvin tämän kauden tämä teema, se valo ja sitten vesi. Se, että niin kuin, valaistumista on se, kun aalto ymmärtää olevansa koko meri. Ei tavallaan, että kun oivaltaa sen, että se, että meissä on niin paljon enemmän kuin vaan se, että me ei olla pelkästään erillisiä olioita, vaan me ollaan paljon enemmän. Me ollaan koko se kaikkeus. Niin ehkä se on se, mitä voisi ajatella. Ja miten mä itse jotenkin koen, että mä oon jotenkin itselle on tullut se tunne siitä, että meidän pitää jotenkin toimia niinä veden lähettiläinä, että meidän pitäisi oikeasti tosiaan huolehtia siitä vedestä paljon paremmin kuin mitä nykyisin huolehditaan. Ja se pitää jotenkin aloittaa siitä niin kuin omasta lähipiiristä ja siitä omasta elämästä. Ja sitten me ehkä mennä laajemmin, mutta että niin kuin meidän pitää niin kuin välittää sitä tietoa, että se miten mä itse koen, että mä kävin joka päivä, kun mä kirjoitin, melkein joka päivä
kun mä kirjoitin tuota kirjaa, niin mä kävin meressä uimassa ja mulla oli semmoinen tunne, että kun mä kirjoitan sitä, niin mä välitän sitä, mitä se vesi mulle sanoo. Ja mulle tuli niin kuin tosi paljon se tunne, että se vesi niin kuin toivoo sitä, että me oikeasti niin kuin ymmärretään sen tärkeys meille ja me niin kuin huolehditaan siitä vedestä, mutta samalla me huolehditaan myös itsestämme, että me ollaan niitä veden lähettiläitä. Mutta onko kysyttävää? Mielellään vastaan, jos on jotakin tullut ajatuksia tässä. Että tässä oli paljon asiaa ja mulla olisi ollut vielä paljon enemmänkin, mutta ehkä sitten seuraavalla luennolla. Joo, kysy vaan.